Kiekkohuuma kohosi eilen askeleen ylemmäs, kun Kanada kaatoi jatkoajalla Tšekin. Voitto oli ykkösuutinen kaikissa lehdissä sekä pääuutislähetyksissä. Kanadan joukkue näytti aamuharjoituksissa täällä finaaliareenalla pelottavan rennolta. Suomen joukkue puolestaan saapui Torontoon vasta hetki sitten. Nyt sitten edessä loppuottelu, miten tämä välipäivä meni? Nyt me käytiin maalissa Minnesotassa ja kulutettiin aikaa, että saatiin hyvää lepoa kroppalle ja sitten vähän ajatustakin pois jääkiekosta. Nyt ruvetaan keskittyä sitten tiistain finaaliin. Katsoitteko yhtään tuota Kanada-Tsekki-kamppailua? Kyllä katsottiin joko matsi. Oli erittäin viihdykästä jääkiekkoa ja Tsekillä oli kaikki avoimet voittoa, mutta kiekko ei pomppinut ja Roberto Luongo pelasi erittäin vahvan pelin maalilla. Mitä Olli Jokinen sinulla tulee mieleen, kun sanotaan, että World Cup-finaali? No nämä on tällaisia hetkiä, että nämä yrittää ottaa kaiken ilo irti, että ei tällaisia paikkoja monesti elämässä tule ja ei välttämättä tule enää ikinä. Ikinä ei ole tällaisessa paikassa ennen ollut, että erittäin iloisin mielenkiin olla. Tähtimaalivahti Martin Brodeur ei ollut rannevammansa vuoksi harjoituksissa tänäänkään. Toisaalta Roberto Luongo torjui viime yönä Suomen aikaa 37 kertaa ja vei joukkueensa finaaliin. Helppoa eli Jonalla siis tulee olemaan. Haastateltavana äskeisessä jutussa oli Olli.